Moikka! Tervetuloa korean kielen kurssille. Nyt kun olemme opiskelleet korean kielen aakkoset, siirrymme opiskelemaan muita korean kielen aikeita. Tänään opiskelemme, miten esittelemme itsemme koreaksi. Mitä yleensä sanotaan, kun tapaat toisen ihmisen ensimmäistä kertaa? Kyllä, tervehdys ja nimen esittely. Katsotaan ensin tervehdys. Kun tapaat jonkun, moikka on 안녕하세요 koreaksi. 안녕하세요. 안녕하세요. 안녕하세요 tarkoittaa, onko kaikki hyvin, onko kaikki kunnossa. Voi toistaa perässäni pari kertaa. 안녕하세요. 안녕하세요. Entäs sitten, kun hyvästelemme toisen henkilön? Hei hei, sanotaan kahdella tavalla koreaksi. Jos toinen ihminen lähtee, sinä sanot 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. Jos sinä lähdet ja toinen pysyy paikallaan, sitten sinä sanot tasatilanteessa 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. sanotaan yhdessä. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Kun tervehditään Koreassa, yleensä ei heiluteta kättä tai kätellä. Ainoastaan yritystapaamisissa tai poliitikot kätelevät. Normaalisti tavataessa kuumaretaan näin. Ensiksi hieman korealaisista nimistä. Kun sanotaan henkilön nimi, Koreassa sanotaan ensin sukunimi ja sen jälkeen etunimi. Esimerkiksi minun nimeni on Kim Hee-jin. Kim on minun sukunimi ja Hee-jin on etunimeni. Monella korealaisilla on yksitavuinen sukunimi ja kaksitavuinen etunimi. Mutta eripituisia nimiäkin löytyy. Jokaisessa kulttuurissa on oma järjestyksensä, kun sanotaan etu- ja sukunimi itsensä esitellessä. Ei-korealaisten henkilöiden ei tarvitse sanoa koreaksi nimeänsä samalla tavalla kuin korealaiset. Mielestäni vain itä-asialaiset yleensä käyttävät sukunimi-etunimijärjestystä ja muiden maiden ihmiset yleensä käyttävät etunimi-sukunimijärjestystä, kun sanotaan koreaksi. Esimerkiksi ei tarvitsisi sanoa Tapio Juha, vaan Juha Tapio. Nimi on 이름 koreaksi. 이름. Voi toistaa perässäni pari kertaa. 이름. 이름. Mikä sinun nimesi on? 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? sanotaan uudestaan. 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? Esimerkiksi jos joku kysyy minulta, 이름이 뭐예요? minä voin sanoa, 저는 김희진이에요. Jos Juha Tapio haluaisi vastata koreaksi, hän voi sanoa, 저는 Juha Tapio예요. Minun nimeni kanssa minä sanon 김희진
플러스 이에요. Mutta Juha Tapion nimen kanssa Juha Tapio plus Jeejo. Miksi näiden välillä on pieni ero? Huomaatko, mikä ero on näiden nimien viimeisissä tavoissa? Minun nimen viimeisessä tavussa, chin, niissä on 받침, konsonantti, joka on tavun alaosassa. Mutta Juha Tapion nimessä viimeisessä tavussa ei ole 받침. Kun sanotaan nimi tai tieto, jonka viimeisessä tavussa on 받침, laitetaan 이에요 sen perään. Jos nimen viimeisessä tavussa ei ole 받침, yhdistetään siihen 예요. Nyt harjoitellaan, miten esitellään itsemme koreaksi. Minä kysyn sinulta, 이름이 뭐예요? Ja sinä yrität vastata tehtävässä olevat nimet 이에요 tai 예요 kanssa. 이름이 뭐예요? Mikä on viimeinen tavu? Sanna Marin. Rin niissä on 받침. Ja sen takia pitäisi sanoa 이에요 kanssa. Sanna Marin 이에요. 저는 Sanna Marin이에요. 야, hyvä. 이름이 뭐예요? 알바, 알토. 또 on viimeinen tavu ja siinä ei ole 받침. Jos viimeisessä tavussa ei ole 받침, sitten laitetaan 예요 sen perään. Joo. 알바, 알토 plus 예요. 저는 알바, 알토예요. Ja seuraavaksi teemupukki. 이름이 뭐예요? teemupukki 기사 myös ei ole 받침. teemupukki plus 예요. 저는 teemupukki예요. Entäs Kimi Laikonen? 이름이 뭐예요? Kimi Laikonen, nen tavussa on 받침. Kimi Laikonen plus 이에요. 저는 Kimi Laikonen이에요. 요. sitten 도배 얌손. 이름이 뭐예요? 도배 얌손 viimeinen tavu 손 niissä on 받침. plus 이에요. 저는 도배 얀손이에요. Hyvä. Nyt katsotaan korealaisten nimiä. Ensiksi 유재석. 이름이 뭐예요? 유재석. viimeinen tavu 석. niissä on 받침. sen takia plus 이에요. 유재석 plus 이에요. 저는 유재석이에요. Entäs 김제니? 이름이 뭐예요? 제니, niissä ei ole 받침. Ja laitetaan 예요. 저는 김제니예요. Kyllä. seuraavaksi 손흥민. 이름이 뭐예요?
손흥민. 민, 니사, 온 받침. 손흥민 플러스 이에요. 저는 손흥민이에요. 세우라바 님이 온 이지은. 이름이 뭐예요? 미메이세사 따보사 은, 니사, 온 받침. 이지은 플러스 이에요. 저는 이지은이에요. 님, 미메이님이 온 이정재. 이름이 뭐예요? 미메이는 따부 제, 사, 에요레, 받침. Nhà này tên 예요. 이정재 플러스 예요. 저는 이정재예요. Hyvä. Nyt sinä voit miettiä, miten voit esitellä itsesi kokonaisella lauseella. Tänään opiskelimme, miten tervehditään ja esittelemme itsemme koreaksi. 이름이 뭐예요? Jos haluat, sinä voit kirjoittaa vastauksen tähän kysymykseen paperille. Okei, nähdään seuraavalla videolla. 안녕히 가세요. Hei hei!